Tehtävä 3a. Kotimaassani ei ole kovin tärkeää, että työntekijät ovat luotettavia. Työnantaja ja esimies valvovat, mitä työntekijät tekevät. Työntekijöiden on raportoitava esimiehelle joka päivä, mitä he tekivät edellisenä päivänä ja mitä he tekevät seuraavana päivänä. Johtaja valvoo aina sitä, mitä työntekijät tekevät päivittäin. Työntekijät eivät voi itse päättää työn yksityiskohdista. Kotimaassani ei myöskään ole tärkeää, että työntekijät ovat oma-aloitteisia. Kun työntekijät on suorittaneet edellisen työntehtävän, heidän pitää kysyä esimieheltä ennen seuraavan tehtävän aloittamista. Työntekijöitä on valvottava tai ohjattava jatkuvasti. Suomessa on kuitenkin tärkeää, että työntekijät ovat luotettavia. Suomessa työnantajat ja esimiehet luottavat työntekijöihin. He eivät valvo jatkuvasti, mitä työntekijät tekevät. Esimies ja työntekijät sopivat työtehtävistä esimerkiksi palaverissa. Tämän jälkeen kukaan ei käske uudestaan. Työnantaja luottaa siihen, että työntekijät tekevät niin kuin on sovittu. Työntekijä voi itse päättää työn yksityiskohdista. Jos jokin on epäselvää, työntekijät voi pyytää apua työkaverilta tai esimieheltä. Suomessa on todella tärkeää, että työntekijät ovat oma-aloitteisuus. Oma-aloitteinen työntekijä aloittaa seuraavan tehtävän, kun hän on suorittanut edellisen tehtävän valmiiksi. Hänen ei tarvitse kysyä lupaa esimieheltä. Häntä ei tarvitse jatkuvasti valvoa tai ohjata.